Janne Tuunanen, Kiekko Vantaa tässä treenannut nyt pre-seasonilla hyvin. Miltä susta on tuntunut tasolla seuravalmennuksessa? No, erittäin mukavalta on ollut ja kyllä Janinka on lähtenyt todella hyvin käyntiin. Ja niin kuin mä tiesinkin, koska Janin tunsi hyvin jo entuudesta ja tiesi, että pelitavalliset sun muut hommat niin tulee menemään niin kuin yksi yhteen. Ja ollut kyllä erittäin kivaa ja todella kiva ollut jätkien kattossa olla jäällä. Ja pojat on vielä tehnyt todella hyvin hommia, niin tässä ei voi valittaa yhtään mistään päinvastoin. No, minkälaisia juttuja sä eritoten haluat Vantaalle tuoda? No, totta kai mulla on aika pitkä kokemus rupeaa olemassa valmentamisesta ja kuitenkin mestiksestäkin. Niin iso homma, että mä pystyn Jania auttamaan mahdollisimman paljon hänen hommassaan ja myös pelaajia. Ja nyt kun ei tarvitse itse asiassa kokonaisuutta katsoa siihen, niin pystyy pelaajillekin varmaan enemmän pikkujuttuja taas tuomaan. Ja hetken kun vuoden tuossa ottanut huilia niin seuravalmennuksessa, niin se omakin ajatus on taas kirkastunut sieltä ja näin poispäin. Niin pystyn aika monessakin olemaan apuna ja pyrin se omaan osaamiseen ja omat vahvuudet varsinkin tuomaan joka päivä tossa. Ja semmoisen myös muun semmoisen hyvän niin hulvarintajun ja tommosen niin iloisuuden tähän toimintaan. Pystyn välillä vähän keventääkin, kun itselläkin on vähän kevempi olossa ollut, niin samalla tavalla. Että, mut kaiken, mikä osaamisen tiedän, niin pyrin tuomaan sen pojille tuohon noin. Miten sä oot viihtynyt nyt? Hyvin on viihtynyt, että silloin kun viime kauden aikana tätä ruvettiin miettimään ja tämä mahdollisuus tuli, niin palasin luokse aika hyvin kohdalleen tässä molemmillakin asioilla. Niin kuin sanotaan, logisesti meiltä ei kotoa pitkä matka hallille. Sanoin, Janinka toimii hommat hyvin. Mä oon tykännyt tosi paljon olla tässä näin, niin minä tein hirveän paljon paremmin usko, että olisin voinut viihtyä. No millainen nippu meillä on kasassa nyt, kun on nähnyt vähän läheltä muutamat pelit tuosta noin ja arjessa minkälainen joukko? No, työteliäs ja semmonen niinku arvoiltaan terve mun mielestä. Ja kai myös on vielä alukausi menossa ja aina ne pelit vaikeuttaa ja vastustajat on semmosia, että se tekemistä vaikeuttaa. Että treenissä aina asiat on helpompi hoitaa hyvin, mutta kokonaisuudessaan niin mä tykkään se joukkueesta niinku sen tekemisestä ja siitä niinku, että semmonen määrätietoisuus on pojilla ollut hyvä. Totta kai meillä ei välttämättä se messin kokeinen joukko, että tällä hetkellä on. Meillä taas kaikki tässä on, niin on kyllä tehnyt hyviä hommia ja usko, että nekin, kyllä on vähemmän kokemusta, niin tulee kauden aikana, niin ottaa isoja steppejä eteenpäin. No, sä oot myös naisten maajoukkueen valmennustiimissä mukana ja MM-kisat häämöttää edessä tuossa muutaman viikon päästä, niin minkälaisia ajatuksia lähdette Tanskaan? No, hyvillä mieli sekin, että tässä muutama leiri takana ja tän heille illalla tuli edesiltä ja huomenna aamulla lähdetään jo Tanskaan valmistautumaan kisoihin. Että todella hyvin fiiliksiä sinnekin, että meillä uusi valmennusryhmä siinä. Ollaan pelitapaa vähän muutettu, vähän uusia asioita. Pyritään niin pitkään täsmällä ottamaan pois Amerikkaa kiinni. Se ei helpolla tuu. Ne on tekee paljon hommia, mutta taas sitten, että ne tuossa pelaajat, ketä nyt ollut mukana, niin ne on hyvin ostanut asioita. Ja kiva päästä näkemään nyt, miten se MM-kisoissa hommat lähtee rullaamaan. Iso luotto on sinnekin. Kiitos.